No niin, tänään haastattelu saatiin vuoden kometta Joona Konttajärvi. Mitä sanot alkukaudesta ja suuresta roolista, minkä olet ottanut hyvin vastaan? Joo, alkukausi meni siinä vaihtopenkillä ja lopusta minuutteja sain, mutta nyt mitä pitemmälle kausi on mennyt, niin sitä enemmän vastuuta tullut ja omasta mielestä pelannut aivan kohtalaisen hyvin, että olen iloinen, että olen saanut vastuuta näin paljonkin, mitä nyt on tullut. Kyllä. Miten vapaa-ajan vietto hommat? Miten viikonloput menee pelien jälkeen lauantaisin? Missä illat vietetään? Ne menee heti peli, jos lauantaina on peli, niin heti kotiin ja siitä ehkä jotakin salaattia ja jotain tämmöistä terveellistä ruokaa äiti tehnyt. Ja sitä syön siinä ja ehkä lasi Pepsi Maxia ja nukkumaan sitten 9 jälkeen. Kyllä. No niin. No niin, Joona, viimeinen kysymys semmoinen, että tämmöisiä kommeita nuoria pitkiä miehiä, niin kuin siitä se meidän joukkueessa on, niin miten me saadaan nuoriso tänne liikkeelle, tytöt katsoa näitä meidän karkkeja tänne kentällä? En tiedä, yllättävän vähän on ollut nyt alkukaudesta niitä, että odottaisin kyllä, että enemmän näkyisi katsomokuvassa näitä nuoria ja miksei myös vähän vanhempia naisia ja tyttöjä. Että, niin kuin Juhis tuossa totesi, niin meillä on erittäin komeita miehiä joukkue täynnä ja miksei myös meitä poikiakin. Ja huomenna seuraava tilaisuus tulla katsomaan ja ehdotan suositus kaikille tytöille, että tulla katsomaan peliä. No niin, kiitos tästä ja huomenna nähdään Pohjois-Torilla. Kyllä, siellä nähdään.